quite a big lodge. So we put the ropes, and here we have a tractor pulling. Let's see how does it go. Joo, sinä saat vetteen heti. Eiköhän rupes pikkusen kallis. Siinä oli kato esijännitys tuolla. Niin. Se vetää syystä.
Just right between the spruces. Nice. Niin hirveet oksat, että jää noin paljon ilmaa. Tää mä sanon, että se ei jääpi kantamaan. Kantamaan.